Se on laaputti moro. Tänään testaillaan vähän latvialaisia ja puolalaisia herkkuja. Saatiin tuossa katsojalta. Terveisiä vaan ja kiitos sinne Urgoliantille. Hän laittoi meille kassillisen tuosta tosissaan vähän herkkuja ja lähdetään katsomaan, mitä meiltä löytyy. Vähän jännittää muutama tuote. Mutta lähdetään nyt tämmöisestä jostain vähän iisimmästä liikkeelle. Elikkä nyt toivottavasti mä en sekoita näitä. Mä varmaan sekoita. Niin tää on ainakin puolalainen. Tai siis minulle kerrottiin, että tää on puolalainen herkku. Ja tää on joku tämmönen makea keksi. Raspberry Jezuki. Ei mitään, lähdetään maistaa. Eipä ole tullut puolalaisia tai latvialaisia herkkuja kyllä varmaan oikeastaan koskaan maistettu. Että on kyllä ihan mielenkiintoinen läjäys sinänsä. Okei. Hyvä tuoksu, tosi hyvä jaffakeksi. Tämähän on jaffakeksi, puolalainen jaffakeksi. Ainakin tuoksusta päätellen. Tummaa suklaata selkeästi. Oho. Ei ole ihan yhtä pehmeä kuin jaffakeksi. Näin hampaat poikki. Ei olekaan hassumpi espurasu. Meikäläinen ei yleensä ole näitten tämmösten makeitten keksien hirveä ystävä. Mutta täytyy sanoa, että ei tää paskempi ollenkaan. Tulee menee varmaan kitusista alas, ihan varmasti. On hyvä, vedetään tosta nyt toinen vielä. Vähän jännä toi koostumus. Helvetin kova, mutta tiedä sitten, onko nää ihan tuoreita, mutta maku on hyvä. Oikein hyvä. Varmaan tommosessa keksimaailmassa niin ihan semmonen 4/5. On hyvä. Jatketaan samalla linjalla, eli Puolasta. Knyppers. Tää on joku sortin vohvelihässäkkä. No nää nyt on vielä vähemmän meikäläisen makuun tällaiset vohvelijutut, mutta maistetaan toki tämäkin. Tuoksuu ainakin ihan syötävälle. Joo. No. Tääkin on hyvä maku, tässä on jotain hasselpähkinää tai jotain. Ja tulee sellainen pieni suolaisuus aika jännästi. Jännästi tuolta Kiva, että näissä on makua, että näissä makeissakin jutuissa, niin selkeästi on niinku näissä on pieniä vivahde-eroja. Tottunut kaikkiin noihin suomalaisiin ja semmoisiin, mitä myyä Suomessa. Niin. Kiva tosi hyvän makunen siis. Mun on pakko sanoa, sori nyt vaan, mutta helvetin paljon parempi kuin esimerkiksi joku kismetti. On tosi kivan makunen, semmonen vähän suolainen pähkinä tai semmonen jännä jotenkin. Menee jatkoon. Vohvelimaailmassa sanotaan 5/5, varmaan paras vohveli mitä on ikinä maistanut. Alright. Sitten on viimeinen Puolan poika, niin voisin kuvitella, että on aika jees, eli salamitikkuja. Chilli näyttää lukevan tossa, eli jonkun sortin chilipötkylöitä. Mutta ollaan varauduttukin tällä kertaa, ei pääse kukaan siellä sanomaan, että
Aika vahva tuoksu. Siis hyvällä tavalla. No. Tää onkin yks tällä pitkä renkula, saatana, koko paska. No. Tää on hyvä lähtee baariin tää. Tää kaulassa niin johon kissat rupee kiehnää, kun vähän liha haisee. Tää on vähän tällaista märkää, jännä kyllä. Kosteeta. Tää ei ollut ollenkaan semmos, mitä mä luulin. Ei tää on mitään... Tai tää ei oo semmos niinku normaali sit tämmönen on. Sit kun yleensä vielä, sit kun se on tällaista ohutta, niin yleensä se on tosi semmos kuivaa ja... Jopa vähän siis kuivalihamaista vähän semmosta, mutta tää on ihan märkää. Märkää kaveri ja ei muuta kuin maistetaan. Tuoksu on tosi hyvä. Mako on erinomainen. Aika laimee. Ei tule kyllä chilipätkääkään. Ei niinku pätkän vertaa. Oikein kiva snäkki. Tosi kiva. Vähän jännä toi, kun se on tommonen pehmeä ja märkä, mutta tosi hyvä makunen, ei mitään valittamista. No, toi chili saisi tulla tuot kyllä. Ei jopa meikäläinen tissihuuli, niin mikä se on, niin ei kyllä löyä sitä chiliä tuolta. No, no ehkä jossain ihan täällä vähän, mutta tosi vähän. Hyvä on toikin, mutta olen parempiinkin salamihässä, kun olen maistanut, niin ehkä salamimaailmassa niin semmoinen 3/5. Okei, siinä oli meidän puolaherkut. Hyviä oli, hyviä oli. Se on entinen savulaapotti, nykyinen savuton laapotti, moroja. Nyt se loppu laapotilakin tuo tupruutteleminen, tuossa tuli yli 30 vuotta vedetty oikealla ja vasemmalla. Ja nikotiinipussukollahan tuo onnistuu. Kannattaa jokaisen lähteä testaamaan. Ja tuosta lähtee vielä alennuskoodilla, laapotilla, niin saa 5 rossaa. Koita tässä nyt sit saada. Kun ei ole aikaisemmin tämmösiä tehnyt, niin... Hyvin sen meni. Niin, näitähän löytyy kaiken maailman makuja ja voimakkuuksia ja muita. Ja tuota, hirveä määrä on eri makuisia. Näihin ei varmasti kyllästy koskaan ja on pureutuvaa ja on porautuvaa ja kaiken vaan käykää tsekkaamassa. Sitten mennään eteenpäin. Ja nämä on siis sitten latvialaisia. Latviasta. Latvialalaisia. En mä tiedä. Aika hassu nimi. Kuki Muki. Ja tota... Tää nyt näyttää joltain tämmöseltä helvetin tippaleivältä tai joltain. En tiedä mitä matoja nämä on, mutta... Voisin kuvitella, että on jonkun sortin tippaleipä hommeli. No, tää olikin auki jo valmiiksi. No, ei se mitään. Aika suorastaan ällöttävän makealta näyttää. Ei tuoksu yhtään millekään. Oh, rigged. Oho, onpa jänskä. Onpa tosi jänskä. Tää on pehmeä tippa. Tää on niinku ihan siis, tää on tosi niinku pehmeä tippaleipä. Onpa hassu. Tosi tommonen ilmava. Aivan täsmälleen tippaleivälle maistuva. Vähän on jotain, jos on tommoista lisämakuhommaakin. Tässä on joku semmoinen maku, mitä mä en nyt saa taas sormien päälle tuohon noin. Voi kun löytäis sen. Tuo on niin tuttu maku sellainen jostain lapsuudesta tai jostain. Vai onko se vain tommonen öljyssä paistettu tuoksu ja maku, mikä siitä tulee? Voi olla. Hassu. Tota... Mä
Mun on pakko yrittää tätä verrata nyt tommoseen normaaliin tippaleipään. Ja tuo kostumus on kivempi kuin tippaleivä. Mun mielestä, kun se on pehmeä, se ei riko mitään noita kitalakia tai muita. Maku on hyvä, mutta kyllä tämä aika makea on. Ehkä turhan makea. Että on ehkä tuon pienen glacein, tuon sokeripäällys hässäkään tuosta, niin voisi jättää pois. En ole kauhean tippaleipä ystävä yleensäkään ja muuta, niin kyllä tämä nyt varmaan vähintään yhtä hyvä on. Kyllä tämä varmaan tulee tästä syötyä kuitenkin. Ei tämä roskii mene, että ei tämä nyt ihan niin kuin paskaa ole, mutta en mä nyt itselleen ostaisi uudestaan. Mutta joku voi varmaan tykätä. Tuommoinen makeen ystävä. All right. Sitten eteenpäin. Otetaan tosta seuraava. Kalasäilyke. Tääkin on siis Latviasta. Ja Spratch in Oil. Kaija Spratch in Oil. Spirotes Ella. Ei niinku harmaan taavistus nyt, mitä kalaa tää sit on. Tommosen muikulta se niinku näyttää, ei tossa mitään selvää, niin lähdetään vaan kylmästi kokeilemaan ja testaamaan ja maistamaan ja sillähän tää homma selviää. Onkohan tää kuinka paljon lientä? Ei oo näköjään, tää on aika tällainen kuiva kaveri. Mikä haju? Hyi! Vähän semmonen pyllyreijä haju tuli kyllä nyt. No ei se nyt pahalle. Hyi. Ihan niinku ois semmonen, ihan niinku tuo purkki on satana heittänyt leijan ja helvetti mikä haju sieltä tuli. Mut ei tää. Kyllä tää ihan hyvältä tuoksuu tässä. Kyllä tää on varmaan. Tai sitten tää on tää voi olla tää vittua se nyt. Sanokaa nyt se pien kala mitä. Kilohaili. Tää voi olla kilohailiikki. Sitä tää varmaan itse asiassa onkin. Joo. Luulin. Mahtava maku, tosi vahva savun tai semmosen, joo, savun maku varmastikin. Ja hyvä öljy. Oh, kyllähän nämä kalasäilykkeet on tietysti meikäläisen ihan favoritteja, että tosi hyvä ja mahtavasti tulee tuo kalan maku tuolta. Vaikka on tommonen niin kuin tölkissä ja savunen, niin tulee tosi mahtavasti tuo kalanmaku tuo pakko tempasta 11. Ja ihan mieletön. Ja kivasti pysyy kasassa. Tätä mä arvostan näissä tölkkikaloissa aina, että ne ei ole vedetty niin kuin liian mössöksi. Sitten jos ne vedetään niin kuin liian kypsäksi tai sillä viisiin, niin se meinaa hajota sitten, kun sit rupeaa syömään. Joo. Jos tää nyt on kilohaili, mitä epäilen, niin pakko sanoa kyllä, että 5/5. Alkupiarasuu lukuun ottamatta, niin ihan 5/5. Varmasti en yhdestäkään Suomen kaupassa löydä parempaa kilohailia. Ihan loistava. Sitten nyt meillä alkaa tuotteet pikkuhiljaa loppu. Otetaan toi viimeinen kohta tohon, mutta meillä oli tossa vielä. No Underberry nyt ei tarvitse tässä maistaa, se jätetään viikonlopulle. Ja sama juttu, niin voidaan myös tätä nyt vähän tässä tietysti maistaa. Itse mulla ei ole hajuakaan mitä tää on, mutta tää on tämmönen, vois käydä googlettamassa. Jos en mausta osaa päätellä, niin sit pannaan tohon teille pikku info mitä tää on, mutta Riika Black. Ei mitään hajua. Aika vaarallisen näköinen pullo, tämmönen tummanruskeen puhuva. Maistetaan nyt, vaikkei nyt juuri hirveästi mieli alkoholia teekään, mutta jätetään sitten loput viikonlopulle.
Lauta on synkän näköistä tavaraa kyllä, täytyy sanoa. Onkohan tää juotavaa? Oi, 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 on. Millä? Hyi Jeesuksen äiti, mille tää haisee. Tää haisee ihan Jeesuksen äitille. Mitä helvetin paskaa tää on? Suotana. Tää on tota... Tää on jotain tommoista yrtiviina. Hommeli vähän niinku toi Underbergki. Huhhuh. Käydään vielä googlettavas. Olipahan. Joo, niinku sanottu, ei tästä tehnyt muutenkaan ihan hirveesti mieli, mut... Nyt oli aika raju meisseli kyllä. No sit siellä oli... No nyt oli sitten tota, tämähän on Virosta siis tää sineppi, niin tota, tätähän on maistettukin jo eräällä videolla, mutta otetaan tosta nyt pienet teistit ja tota, mä ei oo oikein, tai tämä ei oo, tätähän hirveästi kehutaan ja mä ymmärrän kyllä, miksi kehutaan ja varmaan niinku sinappi nyt semmonen, mikä tykkää sinapista, että siinä on potkua ja muuta, niin en yhtään ihmettele, että tykkää. Eikä tossa maussa mitään vikaa olekaan, mutta onhan toi nyt aika ärtsyy kamaa. Ei siitä pääse mihinkään, mutta maistetaan nyt ihan teidän iloksi. Kyllä mie tiedän, mille tää maistuu, mutta täräytetään kunnon siivu tohon. No, onneksi tää on semmoinen, että se menee tosi nopeasti ohi. Mä en ymmärrä, miten jumalauta joku pystyy tätä niinku vetää kitusiin. Tää on kun saatana wasabi, se olisi suoraan tuupista. Huhhuh. Mutta on tää kyllä hyvä maku. Siis kyllä mä voin hyvin kuvitella, että tähän tulee ihan hirveä addiktio. Mun tulee nyt jo mun pakko vetää toinen täräytys. Se mikä tässä on niinku kiitollista, niin on se, että se häviää tosi nopeasti. Mutta se on kyllä melkoinen jumalauta isku leukaan, kun se toiseen koskee. Mun tää on hurjaa kamaa. No siinä saa minun joku ystävä taas tuubin sinappiin, ne tykkää syödä näitä, niin lahjoitetaan eteenpäin. All right. Sitten vielä eteenpäin. Yksi kappale on vielä testaamatta. Ehkä kaikkein jännittävin tietyllä tavalla. Seafood snack. Ja tää on Red Sea Web. Et en tiedä mitä helvettiä tää nyt sit on. Onko tää mustekalaa vai jotain kalaa vai mitä? Nää on sikäli jänniä aina, että nää kuivatut kalajutut, että nää on joko niinku ihan perkeleen hyviä, näitä ei niinku saa tarpeekseen. Tai sitten ne on ihan niinku hirveitä. Tää ainakin haisee ihan koiran ruualle. Eiku mille vittu, joku... Hyi vittu, jossain sikalasta tai jossain haisee tällaiselle. Missä mä oon haistanut tän saman hajun? Jossain tommosessa, tiedättekö, kun meette johkuu elukkaa. Siis mikä eikä, kun tää on saatana, tää haisee niinku jäniksen paskalle tai tommoselle. Mulla on itellä ollut pienenä jänis ja sen paska haisi ihan tällaiselle. Tai sit se ruoka, mut jompi kumpi kuitenkin. Onpa luontaan työntävä haju, mutta ei haistella liikaa. Mä veikkaan, että tää on vaan jotain kalaa. Tää ei, luultavasti ei oo mustekala. Hyvä suolaisuus tulee heti. Erinomainen koostumus.
Joo. Onpa miedon, tai siis no, ei tää nyt miedon makuinen, on tosi suolainen, mutta niin tällä pitää ollakin. Siinä suola on vähän niin kuin ikään kuin peitetään sitä kalan mätää makua siellä. No, kyllä nämä tulee nappautumaan. Ei ollenkaan hassumpi. Tämmöisessä kuiva kala säilyke maailmassa, niin säilyke. Mutta tämmöisessä kuivatuskala aika hurja on tuo suola kyllä semmoinen. Että tota, parhaimmat mustekala kuivatut jutut ja muut, niin jos ne on 5/5, niin ei tämä nyt ihan sinne mene. Että semmoinen 3/2. Mutta ehdottomasti syötävää. Oh, Rick, siinä oli meidän tota, Viro, Latvia, Puola, Akseli reissu ja tota, kiitos vielä sinne Urkoliantille ja tota, ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa. Moi moi!